Tervetuloa jälleen uuden ja täysin turhan lukion opetussuunnitelman 2024 mukaiseen ylioppilaskokeeseen. Opetussuunnitelman mukaan kokeessa testataan kaikkea osaamistanne koko lukion ajalta yhdessä paketissa. Siis onnea kokeeseen. Vittu, mä oon ihan kusessa. Mä en niin pääse lukiosta läpi. Mitä nää tehtävää nyt edes meinaa? Mitä ihmet mä teen, kun mun piti edes opiskella? Jekka. Kevät on taas jälleen ovella. Kasvit alkavat pian nousta kukkaansa, eläimet heräilemään talviuniltaan ja opot muistuttelemaan yhteishaun tärkeydestä. Monille natiiveille Kaarinan kadun asukeille kevään lähestyessä tuleva alati tihentyvä opiskelutahti voi kuitenkin asettaa uudenlaisia haasteita. Hyvin elinvoimaisella paikallisella populaatiolla varustettu Alforus urlus rex, lyhyemmin urlut, ovat eräitä Kerttulin päälajeista. Tämä toisen vuoden urlu ei kuitenkaan vielä ole oppinut aikatauluttamisen tai suunnittelun jaloja taitoja. Se on myöhässä oppitunnilta, mikä asettaa sen aseman ravintoketjussa uhanalaiseksi. Yhtä vaarallisessa asemassa ei tämä nuori urruyksilö kuitenkaan ole verrattuna näihin untuvikkoihin. Joka syksy Kerttulinmäki täyttyy laiskanpulskeista ja ylimielisistä uusista yksilöistä, joita 4. kerroksen tiedepiireissä kutsutaan nimellä Ykkiäälis fukkiaalis. Urluja pidetään kuitenkin hajamielisyydestään huolimatta Kerttulin valioyksilöinä. Vaikuttaisi siltä, että tämä urlu ei kuitenkaan pääse lisääntymään tai hetekaa heiluttamaan kovista yrityksistä huolimatta. Erilaisten taistojen jälkeen tämäkin urlu on saavuttanut päivän ensimmäisen oppitunninsa sopivasti ajoissa. Kustaa, sä oot taas myöhässä. 62 minuuttia. Tiedätkö, kun meillä oli aamureeni ja meillä oli puntti siihen päällä ja ei parkkipaikkaa. Vaikka kevät on ovella, yksi huoli kuitenkin tutkijoita painaa. Yliabius retkahdus ja sen puoli vuotta vanhempi laitoveri Yliabius konahdus ovat miltei kokonaan hävinneet Kerttulin maisemasta. Vaikuttaisi kuitenkin siltä, että kameraryhmämme on havainnut erään 4-vuotisen yksilön 3. kerroksen käytävältä 2 Lanin lähimaastosta. Tämä niin kutsuttu yliabi ei kuuntele vikinää eikä mitään muutakaan epäkunnioittavaa kommunikaatiota. Kuule nykynuoriso, ei ollut meidän aikana tommosia digihömppiä, kirjat maksettiin ite ja tämmönenkin veivotiin nuoruudessa kahvila. Paikallisten elämänmuotojen sekaan on kuitenkin viime aikoina soluttautunut vieraslajeja, tyhämysmaksimuksia. Vaikkakin nämä niin kutsutut oliolaiset kummastuttavat erityispiirteisellä käytöksellään ja luotaan työntävällä ominaishajullaan,
Eivät ne onneksemme ole ehtineet levittäytyä alaruokalaa pidemmälle. Vaikka urlut ovat ravintoketjussa ylimpänä, ei kenestäkään oikeasti ole haastetta todelliselle alfaurokselle, Suorsus Megukselle. Tämän viiltävä puheenparsi ja tappavat puujalkavitsit ovat jättäneet traumansa satoihin, ellei tuhansiin, habitaatin eliöihin. Tommosia olija en kyllä haluaisi nähdä. Ja taas on vaihtunut takki. Hitchcock-merkkinen musta takki on vaihtunut 3. kerroksen käytävästä. Toistan, musta takki vaihtunut. Tämä on jo toinen kadonnut takki tällä viikolla. Se ei olisi paljon, jos tänään ei olisi maanantai. Luulisin, ettei näin tyylitietoiset opiskelijat vahingossakaan sekoittaisi takkejaan näin vikkelää vauhtia. Jotain hämärää on tekeillä. Kuka vaihtelee takkeja? Joka kerta on samanlainen. Musta takki katoaa, tai siis vaihtuu, mutta alkuperäistä takkia ei löydy mistään. Ei johtolankoja, ei silminnäkijöitä. Kyseessä voisi olla sattuma, mutta MAA08 tilastot ja todennäköisyyskurssilta oppimieni taitojen, siis lukujen tunkemisen GeoGebran todennäköisyystyökaluihin perusteella, voin todeta sattuman todennäköisyyden olevan häviävän pieni. Sihteeri Kolikkosentti, mistä sinä tähän saavuit? Pelästytit minut melkein kuoliaaksi. Herra Mäki, kuulin kuulutuksen ja arvoin, että saattaisit olla täällä, jos tarvitset apua mysteerin ratkaisemisessa alan käytettävissä. Olette kieltämättä oikeassa, mutta enhän minä voi myöntää sitä, sillä olen ylimielinen paskiainen. Aivan. Niinpä tietenkin. Olette aivan oikeassa, herra Etsimä. Tehän voitte jäädä vaikka katselemaan näitä naulakoita. Ehkä Rosmo sattuu palaamaan jonkin ajan päästä. Minä lähden sillä välin tutkimaan noita 4. kerroksen luokkia, saalistamaan sieltä johtolankoja. Mitä ihmettä hän luulee löytävänsä jostain 4. kerroksen luokista? Eihän niillä ole varmaan mitään tekemistä jotenkin kadonneiden takkien kanssa. Korrelaatiot? Frekvenssit? Mitäköhän ne olivat? No, taisivat ne kaavat mennä oikein. Pitkä matematiikka sikseen. Kyllä nyt joka Iikka huomaa, että vaihtumisia on epäilyttävän paljon. Kaikki alkaa käydä järkeen. Kemikaalipullot ovat tyhjentyneet huomattavasti sitten aamun kemian tuntien. Ehkäpä Voro on ottanut Breakium Badiumia ja liuottanut sillä takeista väriaineita. Mutta mihin hän väriaineita tarvitsisi? Hemmetti kohdassa tällainen tehtävästä järjestöjä. Kun rekat maksaa 1000 € ja kukaan ei ole valmis olemaan vastuuhenkilö, ja siitä ei edes kaikki ole maksanut niitä maksuja. Siis tää koko koulu on niin hitton MPC-porukka. Ymmärrätkö, mikä tää ongelma on? Aivan! Kaikki käy järkeen. Noin kalliiden rekkojen kanssa abitoimikunta ei kehtaa kerätä rahaa muuhun kuin niiden vuokraamiseen, joten heillä ei tule olemaan varaa maaleihin rekkojen lakanoita varten. Ne julmat kierrolaiset aikovat käyttää takkejamme. Lakanoiden maalaamiseen. Ja luulivat vielä pääsevänsä pälkähästä asian kanssa. Teoria on kieltämättä mainio, mutta oletko tullut ajatelleeksi, että kemian luokassa oli viime puolessa kemia 1-2, kemia ja minä, kemia ja kestävä tulevaisuus kurssin tunti, ja he saattoivat käyttää kemikaaleja kokeisiin. Hitto. No entäpä jos? Ja taas on vaihtunut takki. Hitchcock-merkkinen musta takki on vaihtunut 3. kerroksen käytävästä. Toistan, musta takki vaihtunut, musta 3. musta takki kerroksen käytävältä takki. Anteeksi, häiriötunnin opista. Taas on takki vaihtunut 3. kerroksessa. Etkö sinä ollutkaan täällä vahtimassa koko aikaa? Kyllä, olin minä. Keskityin takkien vartioimiseen enkä nähnyt mitään tavallista poikkeavaa. Ahaa!
Mitäpä jos Rosmo olikin trafalmadorialainen, joka oli tullut tänne toisesta ulottuvuudesta? Ja tietystikin se pääsi sisään, koska sen syntymäpäivä oli juuri sama kuin Kerttulin lukion ovikoodi. Niin tietystikin se käyttäisi takkejamme, jotta se voi siirtyä hyperavaruudessa 6.–7. ulottuvuuteen. Mitä tuo? Niin, mutta tietystikin Sigmund Freud. Nyt tää alkaa mennä kyllä vähän liian lennokkaaksi. Tervetuloa seuraamaan jälleen Temptation Island Kerttulia. Tällä kaudella pääsemme seuraamaan, miten uudet parimme selviävät Mantsa 1-kurssin riskianalyysin tekemisestä. Parit pääsivät viime jaksossa tutustumaan toisiinsa sekä aloittamaan parityön. Kerrataan nyt hieman, mitä tapahtui viime jaksossa. Moissu! Eli mä oon tosiaan Jannu Niina Markiström ja mä oon tullut pääsemään tästä kurssista läpi. Mun vahvuuksi on ehdottomasti mun rahat, tai siis mun isin rahat, ja mä oon ehkä vähän astunut kusseen. Moi, mä oon Siiri ja mä haluaisin saada mahdollisimman hyvän arvosanan tästä maantiedon ykköskurssista. Haluaisin tosissaan opiskella Mantsaa tuolla Turun yliopistossa. Mun vahvuuksia on ehdottomasti kurinalainen työskentely sekä aikataulutus. Jannu, Niinu ja Siiri olivat tulleet valituiksi täysin summan mutikassa riskianalyysin työpariksi. Heillä oli 6 viikkoa aikaa tuottaa laadukas ja kattava tuotos maantiedon opettajan iloksi. Palataan tauon jälkeen tutkimaan, mitä he ovat viime viikkojen aikana saaneet aikaiseksi. Hei kaikki matikan maiskuttelijat kertaajat, alkaako mahfy-kertausmateriaalia närästämään? Astu siis sisään maa 14 ravintolan ihmeelliseen makumaailmaan. Täällä voit käynnistää moottorisi ja lähteä makumaailmojen pariin. Löytyy sitkeä purtavaa kertauspakettien ääreltä, vanhoja aterioita ylppäreiden ääreltä ja tietysti jälkkärinä kevyttä kiisseliä. Astu siis sisään luokkaan 202 ikkujen ääreen. Toi on kyllä charmikas jätkä. Jahas, tervetuloa takaisin. Katsotaanpa, mitä juontajamme Sami Jairola Kuronen saa höystettyä kilpailijoistamme ulos. Ja tänä vuonna en kysy, katsotaanko videoita. Tänä vuonna katsotaan videoita. No, miltä nyt tuntuu? Mä en oikein osaa pukea sanoiksi tätä järkytystä. Mä oon tosi surullinen ja mulla on äärettömän pedetty olo. Kyllä toi Jannu ei oo semmonen herkkupala, että pitäisikö sitä itekin hakea? No en mä viitti. Koetta on enää vartti jäljellä. Viimeistelkää tehtävänne. Toistan, enää vartti jäljellä.
Lopettakaa kirjoittaminen välittömästi. Mä en tiedä, miten se on.